Joidenkin tähtien on määrä räjähtää elämänsä loppupuolella. Ja tällainen räjähdys saattaa loistaa hetken koko kotigalaksiaan kirkkaampana pisteenä, jonka jälkeen se hiipuu, ja me kutsutaan näitä räjähdyksiä supernoviksi. Supernovat on muokanneet meidän käsitystä koko kosmoksesta ja auttaneet mittaamaan esimerkiksi etäisyyksiä avaruuden kaukaisiin kolkkiin. Supernovat on myös keskeisessä roolissa ihmisellekin elintärkeiden alkuaineiden levittämisessä. Esimerkiksi hapen, ja niissä syntyy myös runsaasti alkuaineita, muitakin. Minkälaisia erilaisia supernovia tunnetaan, mitä niissä tapahtuu, miten niitä tutkitaan ja mikä niiden merkitys on? Meidän puhujana tänä iltana on tohtorikoulutettava Kristiina Humina Turun yliopistosta. Ole hyvä ja tervetuloa. Joo, kiitos paljon Anne tuosta esittelystä. Mä oon tosiaan Kristiina Humina ja mä oon tullut teille puhumaan tänään supernovista, joka myös sattuu olemaan mun väitöskirjan aiheena. Ja mä toivon nyt, että kaikki näki, kun toi slaidi vaihtuu. Ja mä ajattelin, että mä aloittaisin tämän luennon kertomalla vähän näistä tähtien elinkaarista. Sitten puhutaan vähän enemmän niistä supernovista, eli mitä supernovat oikeastaan on, minkälaisia supernovia on. Ja sitten siirrytään siihen, miten niitä tutkitaan. Ja sitten ajattelin, että loppukevennyksessä voisi ottaa muutaman tuommoisen tunnetun supernovan, missä mä tulen enemmän kertoa niiden historiaa ja miten ne on vaikuttanut sitten meidän tutkimuksiin. Ja sitten lopuksi niin mennään läpi ihan muutama semmoista uusinta uutta, mitä tällä meidän alalla on tapahtunut. Eli monet teistä varmaan tunnistaakin tämän taivaan kappaleen tässä kuvassa. Tämä on meidän oma aurinko. Se on meitä lähin sijaitseva tähti. Ja se on, kun puhutaan tämmöisistä tähtien mittakaavoista, niin se on aika semmoinen yleinen. Aika moni tähti on vähän aurinkon kokoinen, saattaa olla vähän pienempi, mutta sitten löytyy myös paljon tähtiä, jotka on paljon isompia kuin aurinko. Ja me tähtitieteilijät tykätään myös verrata aurinkoa paljon muihin tähtiin. Esimerkiksi saatetaan puhua tähdistä, jotka on 10 kertaa auringon massan kokoisia. Ja silloin me totta kai puhutaan tähdistä, jotka on 10 kertaa isompia kuin aurinkomassaltaan. Niin me käytetään aurinkoa jopa vähän niin kuin yksikkönä, kun me puhutaan näistä muista tähdistä. Ja sitten niistä elinkaarista, niin tämmöiset suhteellisen pienet tähdet, niin kuin meidän aurinko, 0,8-8 kertaa auringonmassaiset tähdet, niin ne elää erittäin pitkän elämän, miljardeja vuosia, jonka jälkeen ne alkaa pikkuhiljaa puhaltamaan pois niitä niiden ulkokerroksia, ja ne kuolee tämmöisessä planetaarisessa sumussa, ja ne jättää jälkeensä tämmöisen pienen valkoisen kääpiön. Tässä oikealla puolella mulla on tämä Lyran rengassumu, joka on yksi erittäin tunnettu planetaarinen sumu. Siinä näkyy erittäin kauniisti nämä kaikki kerrokset, mitä se tähti on puhaltanut pois. Ja tuonne jäljelle, tuonne ihan keskelle on sitten jäänyt tuommoinen pieni valkoinen kääpiö. Voinko mä nopeasti kysyä, että onko mun hiiri näkyvissä tuossa? On. Okei, hyvä. Niin jäljelle jää pieni valkoinen kääpiö. Ja nyt osa teistä saattaa miettiä, että no, miten ihmeessä tämä liittyy supernoviin? Ja vastaus on se, että supernovia voidaan luoda vähän eri tavoilla. Ja mä tuun nyt ihan pikaisesti mainitsemaan tämän yhden tavan, miten näitä luodaan. Ja siihen tarvitaan valkoista kääpiötä. Ja näistä syntyy, mitä me kutsutaan fuusiosupernovia. Ja siihen tarvitaan, niin kuin mä mainitsin, niin valkoisen kääpiön, mutta sen pitää sen lisäksi olla vielä semmoisessa kaksoistähtijärjestelmässä. Eli meillä on valkoinen kääpiö ja sitten meillä on joku toinen tähti. Ja ne tavallaan niin kuin pyörii toistensa ympäri siinä niin kuin kaksoistähtijärjestelmässä. Ja mitä siinä sitten tapahtuu on, että tämä valkoinen kääpiö saattaa imeä massaa, materiaalia tältä sen kaksoistähdeltä. Ja se saattaa ottaa sitä niin paljon, että se ei oikeastaan pysty käsittelemään kaikkea sitä, mitä se ottaa. Ja sen takia se sitten räjähtää fuusiosupernovana.
Ja nämä fuusiosupernovat tuottaa tyypin 1A-supernovia. Ja tämä on tosiaan yksi tapa luoda näitä supernovia, ja mä en tule näistä oikeastaan sen enempää puhua, vaan mä tuun puhumaan teille enemmän siitä, että mitä sitten tapahtuu, kun massiivinen tähti kuolee. Ja massiivisilla tähdillä mä tarkoitan tähtiä, jotka on noin 8, 10, 20 kertaa isompi kuin meidän aurinko, tai kertaa meidän auringon massan. Massiiviset tähdet räjähtää luhistumissupernovina. Ja ennen kuin mä menen enemmän sisälle tähän prosessiin, niin mä tuun kertoa teille vähän tästä, miten nämä tähdet oikein syntyy ja miten ne saa ne loistaa tuolla taivaalla. Eli meidän maailmankaikkeus on noin 90% vetyä, eli vety on yksi niistä yleisimmistä alkuaineista, mitä koko universumista löytyy. Siksi ei varmaan tule kauhean yllätyksenä, että myös nämä tähdet koostuu suurimmakseen osakseen vedystä. Ja miten nämä tähdet sitten loistaa, niin on se, että ne tuottaa oman energiansa ja ne tekee sen fuusioreaktioiden kautta. Ja fuusioreaktio on vähän niin kuin vastakohta fissiolle. Monet teistä varmaan tietää, että fissio on esimerkiksi ydinvoimaloista. Ydinvoimalatta toimii sillä tavalla, että siellä on esimerkiksi sitä uraania, joka tavallaan revitään kappaleiksi, ja sitten kun ne revitään, niin fuusio toimii vastakohdalla. Eli fuusiossa yhdistetään näitä alkuaineita niin, että saadaan energiaa. Ja myös sitten siinä samalla uusia alkuaineita. Ja niin kuin mä mainitsin, niin alussa nämä tähdet koostuu suurimmakseen osakseen vedystä. Ja tässä ensimmäisessä fuusioreaktiossa niin kaksi vetyatomia yhdistyy ja ne tuottaa heliumia. Samalla kun ne tuottaa sitä heliumia, niin vapautuu sitä energiaa, jota sitten tarvitaan siihen, että se tähti pystyy loistamaan tuolla taivaalla, mutta myös siihen, että se tähti pysyy kasassa. Eli tässä on nyt vähän tämmöinen pelkistetty kuva tähdestä. Eli meillä on painovoima, joka yrittää saada sen tähden niin pieneen pisteeseen kuin mahdollista. Se yrittää puristaa sitä kasaa joka suunnasta. Ja jotta tämä tähti ei puristuisi kasaan, niin me tarvitaan energiaa tästä fuusiosta, voimaa siitä fuusiosta, joka tavallaan haluaa työntää kaikkea sitä materiaalia ulospäin. Ja kun nämä kaksi eri voimaa niin on tasapainossa, niin silloin tuo tähti pysyy kasassa. Joo, ja sitten voidaan siirtyä taas niihin fuusioreaktioihin. Eli kun se kaikki vety on ensinnäkin tai suurin osa siitä vedystä on fuusioitunut heliumiksi, niin ne fuusioreaktiot siellä tähdessä vähenee, mikä johtaa siihen, että se fuusion tuottama voima ei ole enää tarpeeksi suuri, joten painovoima haluu puristaa sen ytimen kasaan. Kun se painovoima sitten puristaa sitä ydintä kasaan, niin siitä niin se lämmittää sitä itse ydintä ja se taas tekee sen, että heliumin fuusiointi eteenpäin voi alkaa. Nyt mä hyppän ihan muutama slide nopeasti tästä takaspäin, missä me nähdään nämä hienot sipullimaiset kuoret tässä tähdessä. Niin kun tämä H tässä on vety ja HE tässä on sitten heliumi, niin kun tämä vety siis on käytetty loppuun, niin sitten heliumi puristuu tavallaan niin tuohon tämän vedyn niin kuin alle, eli meille jää tavallaan semmoinen vetykuori siihen heliumin ympärille silti. Ja sitten loppujen lopuksi niin me tullaan saamaan tämmöinen sipulimainen rakenne sille tähdelle. Toki toi on ehkä vähän sinisilmäisesti katsottu sitä koko hommaa. Ja joo, sitten kun se heliumin fuusioiminen alkaa, niin sitten tapahtuu periaatteessa se sama asia, eli heliumia fuusioidaan niin paljon, että siitä muuttuu suurin osa hiileksi. Fuusio vähenee, mikä taas johtaa siihen, että se painovoima vie vähän sitä voittoa.
ja se ydin painuu taas kasaan. Ja niin me saadaan lisää niitä kuoria sinne tähteen. Ja sitten taas kerran sama asia. Se hiiliydin lämpenee niin kauan, että sitä hiilen poltto voidaan aloittaa. Ja sitten se jatkuu samalla lailla. Hiilestä tulee happea, hapesta tulee piitä. Ja sitten loppujen lopuksi meillä on rautaa siellä. Ja mä oon tänne myös merkannut, että kuinka kauan näissä eri askelissa tavallaan kestää. Ja nämä ajat, mitä mulla on tässä, niin ne on laskettu noin 25 kertaa auringonmassaiselle tähdelle. Eli totta kai nuo ajat vähän vaihtelee riippuen siitä, että minkä kokoinen tähti on kyseessä. Ja nyt se, mikä tässä ei näy, niin se, että vedystä tulee heliumia, niin se kestää noin suurin piirtein 1 000 000 vuotta tai miljoonia vuosia. Ja sitten kun me päästään tästä heliumista hiileen, niin siinä menee 100 000 vuosia. Hiilestä happeen, satoja. Hapesta piihin, niin puhutaan jo kuukausista. Ja sitten tästä piistä rautaan, niin sitten voidaan puhua jo päivistä. Ja tosiaan kaikki nämä eri fuusioreaktiot, mitä tässä näkyy, niin kaikki nämä tuottaa energiaa. Mutta sitten kun me päästään tähän rautaan asti, niin se oikeasti povaa jo sitä massiivisen tähden loppua. Eli raudan fuusioiminen ei enää tuotakaan energiaa, vaan se itse asiassa käyttää sitä. Ja sen jälkeen, kun tätä rautaa, siellä alkaa olemaan sitä rautaa siellä ytimessä, niin oikeastaan tällä tähdellä on joku sekunti elinaikaa enää jäljellä, ennen kuin se sitten räjähtää supernovana. Ja syy siihen, miksi se räjähtää, on se, että ne painovoimat, mistä mä jo puhuin, niin, tai ne, että miten se tähti pysyy tasapainossa, niin ei enää, no se ei enää pysy. Eli kun siellä on rauta siellä ytimessä, fuusio ei enää tuota energiaa, niin se fuusioreaktio loppuu periaatteessa kuin seinään. Ja se sit vaikuttaa siihen, että kaikki ne kerrokset, mitä siinä on ollut siinä tähden ympärillä, niin tulee jäätävällä voimalla sinne ytimeen päin, koska se painovoima voittaa sen kamppailun, mikä niillä on ollut siinä koko ajan. Ja sitten siellä itse ytimessä niin tapahtuu monta erilaista asiaa. Se lämpenee erittäin paljon. Näitä alkuaineita repiintyy kappaleiksi. Sitten sinne syntyy sellaista neutronipuuroa, mikä sitten loppujen lopuksi niin johtaa siihen, että kaikki ne eri kerrokset, mitkä on tulossa sinne ytimeen päin, niillä lähtee jäätävällä voimalla myös suoraan ulospäin. Ja näin syntyy siis tämmöinen puhdistumissupernova. Ja sen verran vielä mainittakoon siitä ytimestä, mikä siellä on, niin se ydin itsessään niin painuu johonkin 10 kilometrien niin kuin kokoon. Ja se on, jos verrataan meidän auringon kokoon, niin aika pieni matka, aika pieni niin kuin etäisyys halkasia millekään. Joo. Ja sitten vähän sitä, että minkä takia me halutaan tutkia näitä supernovia, minkä takia ne on meille niin tärkeitä. Niin kuin Anne jo tuossa mainitsikin, niin nämä supernovat on erittäin hyviä kierrättämään näitä tähdissä syntyneitä alkuaineita, esimerkiksi tätä hiiltä ja happea, jotka on elintärkeitä meille ihmisille. Ja sen takia, jos joku teille sanoakin, että ihmiset on tähtipölyä, niin se pitää ihan paikkaansa, koska kaikki nämä alkuaineet, mitä ihmisenkin rakentamiseen on tarvittu, niin on tullut noista tähdistä, joita ne supernovat on sitten levittänyt eteenpäin. Sen lisäksi niin näissä supernovissa syntyy paljon näitä raskaampiakin alkuaineita, rautaa raskaampia, esimerkiksi kultaa ja uraania. Ja aikaisemmin ollaankin luultu, että suurin osa näistä alkuaineista olisi raskaista alkuaineista, olisi peräisin supernovista, mutta nykyään, kun ollaan tutkittu enemmän, niin tiedetään, että niitä tulee myös esimerkiksi kilonovista ja muista tämmöisistä väkivaltaisista tapahtumista tuolla avaruudessa. Pienet tähdet jätti jälkeensä niitä valkoisia kääpiöitä. Massiiviset tähdet, jotka syntyivät näistä supernovista,
Ne jättää jälkeensä joko mustia aukkoja tai sitten neutronitähtiä. Ja uskotaan myös, että nämä supernovat saattaa edistää uusien tähtien syntyä sillä, että ne, kun ne räjähtää, niin sieltä lähtee kaiken maailman shokkiaaltoja ja ne lähtee aika nopealla vauhdilla, niin se saattaa sitten jossain vaikuttaa siihen, että ne eri vetypilvet sun muut painautuu enemmän kasaan, mikä saattaa sitten aiheuttaa sen uusien tähtien synnyn. Ja kun nämä supernovat räjähtää, niin ne tosiaan räjähtää erittäin kirkkaasti. Se energia, mikä siinä vapautuu, saattaa vastata esimerkiksi sitä energiaa, mikä auringosta tulisi 10 miljardin vuoden aikana. Eli ne on erittäin energisiä tapahtumia ja sen takia ne on myös tosi kirkkaita. Ja taas, niin kuin Anne jo mainitsi, niin näitä supernovia välillä nämä supernovat saattaa loistaa kirkkaampina kuin koko galaksi, ja se taas saattaa auttaa siihen, että me nähdään tuonne kauas kauas maailmankaikkeuden, ei nyt toiselle puolelle, mutta pitkälle. Ja nämä saattaa myös, supernovat saattaa myös olla ainoa keino meille ainakin toistaiseksi nähdä kaukaiseen universumiin tai maailmankaikkeuteen. Et siellä on se galaksi, joka saattaa olla niin himmeä, että me ei nähdä sitä. Mutta sitten kun siellä räjähtää supernova, niin yhtäkkiä me pystytäänkin katsomaan, että mitä siellä tapahtuu. Loistaa kirkkaammin kuin Seitin galaksi. Joo. Ja sitten vähän sitä, että miten näitä supernovia havaitaan. Ja me tullaan nyt katsoa tämä aika hauska video tässä muutaman kerran varmasti. Ja mun pitää mainita, että on vähän nopeutettu versio. Ja mä nopeasti nopeampaa taaksepäin, mä sen päälle. Ja nyt me voitaisiin ihan eka katsoa tätä kuvaa tässä vasemmalla puolella, missä näkyy tämmöinen jonkin sortin galaksia, jotain tähtiä tuossa taustalla. Ja katsoa, että mitä siinä oikein tapahtuu. Joo. Huomasikohan kaikki? Mä näytän vielä uudestaan tuosta ja kannattaa katsoa tähän kohtaan, jos ei äsken huomannut mitään. Joo. Eli mitä tässä videopätkässä näkyy, niin on supernova. Ja se räjähtää suurin piirtein tässä kohtaan. Ja supernovat on transientteja, ja mitä se tarkoittaa on se, että ne on sellaisia taivaankappaleita, joiden kirkkaus muuttuu ajan myötä. Eli ne muuttuu kirkkaaksi ja sitten ne himmenee. Kaikki transientit ei ole supernovia, mutta kaikki supernovat on transientteja. Ja miten me sitten näitä tutkitaan, niin on valokäyrän avulla, joka näkyy tässä, ja sitten myös spektrin avulla, joka näkyy tässä alaruudussa. Mä tuun näyttää sitten kohta vähän paremman kuvan. Mutta jos katsotaan eka tätä valokäyrää tässä, niin te voitte vähän katsoa, miten se muuttuu verrattuna tähän pisteeseen, tähän supernovaan, joka räjähtää täällä kuvassa. Joo. Eli mitä nämä valokäyrät mittaa, niin on se, että miten sen supernovan kirkkaus muuttuu ajan myötä. Eli se nyt, mitä tässä kuvassa ei näy, on, että tässä niin sanotulla Y-akselilla niin on sen supernovan kirkkaus. Mitä korkeammalle se menee, sitä kirkkaampi se supernova on. Ja sitten tällä X-akselilla, joka menee tässä, niin siinä pitäisi näkyä aika. Yleensä nämä ajat tässä X-akselilla niin mitataan päivissä. Eli jos tämä olisi nyt oikea supernova, supernovan valokäyrä, niin se räjähtäisi siitä supernova jossain tässä. Eli välttämättä se valokäyrä ei ala ihan siitä, mistä se supernova räjähtää, vaan se saattaa myös
alkaa muutama päivä jälkeenpäin. Riippuen, minkä tyyppinen supernova sulla on, niin sillä saattaa kestää 15-20 päivää, että se pääsee tänne huipulle. Ja sitten tästä se lähtee laskemaan tai hiipumaan se kirkkaus alaspäin. Ja tuo hiipuminen tapahtuu yleensä muutamassa kuukaudessa, mutta joissakin tapauksissa niin saattaa myös mennä vuosia. Samoin tein, kun mä sanoin, että tämä nousu tässä niin tapahtuu noin 15-20 päivässä, niin sekin riippuu tosi paljon siitä, että minkä tyyppinen supernova meillä on. Mä teen esimerkiksi tutkimusta tällä hetkellä sellaisesta supernovasta, jolla kestää 70 päivää nousta sinne huippuun. Ja sitten se on noin vuoden myös kirkas. Että kaikki supernovat on vähän oman tyyppisiä ja tosiaan riippuen siitä tyypistä, niin saatetaan osata sanoa jotain siitä, että mikä on se odotettu nousu- ja laskuaika näillä. Ja kaikki valokäyrät ei myöskään näytä ihan samoilta, eli ne saattaa vähän vaihdella siitä, että jotkut saattaa pysyä täällä korkealla kirkkausalueella kauemminkin, ja jotkut saattaa mennä ihan nopeasti huippuun ja sitten lähteä laskemaan. Mutta joo, eli valokäyrät on yksi tapa, millä me tutkitaan näitä supernovia, niin että me tiedetään enemmän, että no, kuinka kirkas se on. Se voi kertoa paljon siitä, että kuinka paljon sitä tai minkä kokoinen tähti siellä on räjähtänyt. Ja se saattaa sitten myös kertoa siitä, että minkälainen tähti siellä on räjähtänyt. Ja se on myös yksi syy, minkä takia me halutaan tutkia supernovia, että tietäisi, mitä siellä on räjähtänyt. Joo. Ja sitten toinen tämmöinen tapa, millä me tutkitaan näitä supernovia, on tosiaan tämä spektri, joka näkyy tässä. Ja nyt mä hyppään suoraan tuohon toiseen slaidiin, missä on vähän otin sieltä videosta yhden hyvän kuvan siitä spektristä. Niin nyt se näkyy tässä. Ja tämä on otettu noin suurin piirtein täällä valon huipulla. Silloin se spektri on myös yleensä vahvimmillaan. Mutta okei, mitä nämä spektrit siis on? Niin näiden spektrien avulla niin me voidaan selvittää aika paljon asioita myös tästä supernovasta. Voisi melkein sanoa, että nämä spektrit kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Ja tässä Y-akselilla taas on tavallaan, että kuinka isolla intensiteetillä se on. Periaatteessa en halua käyttää sanaa kirkas, mutta kuinka paljon siitä tulee sitä valoa. Ja sitten tässä X-akselilla on sitten aallon pituudet. Ja tässä kuvassa näkyy tämän näkyvän valon aallon pituus, eli se sama valo, mitä me ihmiset nähdään meidän silmillä, niin sitä on nyt katsottu tästä spektristäkin. Ja se on sinisempi täällä pienemmillä aallonpituuksilla ja punaisempi täällä isommilla. Supernovia voi myös katsoa muilla aallonpituuksilla, mutta ainakin tietääkseni niin suurimmat osat katsoa vain näillä optisilla tai näillä näkyvän valon aallonpituuksilla. Mutta totta kai esimerkiksi tuolta infrapunasta, joka tulee tämän punaisen valon jälkeen, ja sitten UV-valo, mikä on ennen tätä sinistä, niin sieltäkin löytyy paljon informaatiota supernovan spektreistä. Mutta niin, mitä me siis näistä spektreistä nähdään? Miksi me niitä halutaan katsoa? No, näiden spektrien avulla me voidaan ensinnäkin klassifioida näitä supernovia. Eli mä tuun kertoa tästä klassifioinnista ihan kohta vähän enemmän. Mutta niiden avulla me voidaan periaatteessa katsoa. Niin, no, syy, minkä takia me halutaan katsoa näitä spektrejä, on se, että me halutaan tietää, mitä alkuaineita siellä on. Tai se on ainakin yksi niistä syistä. Ja kaikki tietyt, tietyt alkuaineet, niin ne tavallaan vaikuttaa tietyllä aallonpituudella. Eli jos me tiedetään, mikä aine vaikuttaa tällä aallonpituudella tässä, niin sen avulla me voidaan myös tietää, että mitä alkuainetta siinä supernova-räjähdyksessä on.
Yleensä näissä supernova-räjähdyksissä näkyy tosi paljon just niitä niinku, semmoisia absorptioviivoja, on näitä kuoppia, niin niitä näkyy aika usein niissä alkuaineissa, mitä siinä tähdessä on ollut ennen kuin se räjähtää. Joissakin tapauksissa näkyy myös emissioviivoja. Ne on semmoisia viivoja, jotka menee vähän niin kuin tälleen ylöspäin. Ja niitä saattaa syntyä sitten, no joissakin tapauksissa myös siitä aineesta, mitä siinä supernova-räjähdyksessä on, mutta sitten myös, jos siinä tähden ympärillä sattuu olemaan räjähdyksen aikana jotain tähtien välistä ainetta, niin siitä saattaa syntyä semmoisia emissioviivoja myös. Eli joo, summa summarum, me halutaan katsoa tätä spektriä sen takia, että tietää, mitä alkuaineita siellä on, myös vähän, että miten ne käyttäytyy, ja sitten sen avulla voidaan myös laskea, että millä nopeudella se räjähdys siellä etenee. Ja sitten mä puhuin sitten klassifiointijutusta, niin sitten voidaan siirtyä seuraavaksi tähän, että minkälaisia supernovia on. Ja nämä supernovat voidaan sitten jakaa eri tyyppeihin, riippuen siitä, että minkälaisia alkuaineita niiden spektreissä on. Ja siis fyysiosupernovista te jo kuulitte, ja ne tuottaa näitä tyypin 1A-supernovia. Ja sitten meillä on erikseen tämä luhistumissupernovakategoria. Mutta semmoinen pääsääntöinen tapa jakaa nämä tähän tyypin 1 ja 2 ryhmään, niin kuin te varmaan huomaatte tästä nimistä, mitä tuossa on, niin on se, että spektrissä on vetyä, niin sitten se on tyypin 2 supernova. Jos siinä ei ole vetyä, niin se on tyypin 1 supernova. Ja sitten nämä voidaan jakaa eteenpäin muihin semmoisiin alakategorioihin. Ja nyt tästä esimerkiksi taas muistutan, että tämä H tässä on vety. Niin jos me katsotaan tätä fuusiosupernovaa, eli tätä tyypin 1A-supernovaa, niin me huomataan, että tässä ei näy mitään vetyä, mutta sitten sen sijaan niin meillä on erittäin voimakas piin-viiva, se on tämä Si, ja se näkyy tässä. Niin jos meillä on supernovan spektri, joka näyttää tältä, niin me tiedetään heti, että hei, se on tyypin 1A. Ja sitten me tiedetään myös, että siihen tarvittiin se valkoinen kääpiö, että sen pystyi räjäyttämään. Sitten kun me päästään näihin luhistumissupernoviin, niin ne on sitten vähän mun mielestä, niin mitä sanoa, mun mielestä vähän vaikeampia keissejä. Eli tyypin 2 oli ensinnäkin se, missä oli sitä vetyä, ja sen takia silloinkin tämmöinen voimakas vetyviiva tässä. Sen lisäksi sitä vetyä löytyy täältä ja täältä. Ja jos semmoinen supernova, niin kun, jos sillä on tämmöinen ihan selkeä, tätä kutsutaan P-Cygni-viivaksi, niin sitten me tiedetään suoraan, että se on tyypin 2 supernova. Mutta sitten me päästään näihin tyypin 1B ja 1C-supernoviin, niin mä heitän teidät vielä hetkeksi takaisin sinne sipulimaiseen tähteen ennen räjähdystä. Jos se tähti, sipulimainen tähti, ennen räjähdystään on jotenkin päässyt eroon siitä sen vety- tai heliumkerroksesta, niin silloin se tuottaisi tämmöisen tyypin 1B tai 1C-supernovan. Ja se, miten ne tähdet saattaa menettää ne niiden kuoret, niin voi olla esimerkiksi, hyvä esimerkki on se, että jos on kaksoistähtijärjestelmä, niin jos se toinen tähti siinä imee sen vetykerroksen, sitten se räjähtävä tähti, niin sillä ei ole vetyä, niin se räjähtää tuommoisena tyypin 1B-supernovana. Ja sitten jos se tähti jotenkin on menettänyt vety- ja heliumkerroksensa, niin sitten tulee tämmöinen 1C-supernova. Ja sitten kun katsoo näitä spektrejä, niin näissä kahdessa ei itse asiassa ole niin paljon eroa, tyypin 1B ja 1C-supernovassa. Ja niitä saattaa kyllä sen takia vähän hankala erottaa toisistaan, eritoten silmin. Onneksi meillä on nykyään myös erilaisia tämmöisiä ohjelmia, jotka auttaa meitä vertaamaan noita eri
supernovaspektrejä muihin tunnettuihin supernoviin, ja sitten sen avulla voidaan myös selvittää, mikä tyyppisiä ne on, jos ei osaa itse sanoa. Ja joo, siinä oli periaatteessa noista eri tyypeistä, minkälaisia supernovia on. Ja joo, sitten mä oon vähän puhunut siitä, miten niitä tutkitaan, minkälaisia niitä on, niin sitten päästään vähän enemmän siihen, että miten niitä havaitaan, mistä me saadaan meidän data. Että me edes päästään tutkimaan sitä. Ja tässä mulla on nyt kasa tämmöisiä erilaisia teleskooppeja, ja mä pahoittelen vähän noita kryptisiä nimiä täällä. Mä yritän parhaani mukaan muistaa selittää, mitä ne on. Ja voidaan aloittaa tästä notista tässä. Se tulee tuosta Nordic Optical Telescopeista. Ja se on Pohjoismaiden yhteisomistuksessa oleva teleskooppi tai vastaavaa. Ja siinä Turun yliopisto on itse asiassa yksi niistä omistajista. Mun mielestä tuon Aarhusin yliopiston kanssa. Ja siksi ei se varmaankaan kauhean ihme, että minä, joka opiskelen Turun yliopistossa, niin saan täältä aika paljon dataa, mitä mä voin sitten käyttää omassa tutkimuksessa. Joten NOT on tosiaan yksi hyvä paikka, mistä saa tehtyä niitä havaintoja. Ja sieltä on myös vähän helpompi saada niin sanottua teleskooppiaikaa, että saisi tehtyä omiakin tutkimuksia, jos haluaisi. Sitten löytyy tämmöisiä muita, esimerkiksi ESO, joka on tämä Euroopan eteläinen observatorio, niin niillä on erittäin paljon erilaisia teleskooppeja, jotka sijaitsevat suurin osa Chilessä. Tässä kuvassa sattuu olla nämä erittäin isot teleskoopit, mutta niiltä löytyy myös muitakin. Ja sitten löytyy esimerkiksi näillä amerikkalaisilla on toi Gemini-teleskooppi, ja sitten tosi monella yliopistolla saattaa olla myös niiden omia teleskooppeja niin kuin ympäri maailmaa. Että varmasti japanilaisilla on joku oma teleskooppi, mitä ne käyttää tosi paljon. Ja sinne tiedän, että Etelä-Afrikassakin on teleskooppeja. Ja olisi varmaan helpompi mainita maat, missä ei ole teleskooppeja, kuin missä on. Mutta joo, eli vaihtoehtoja on paljon. Kaikki ei välttämättä pääse käyttämään tietenkään. Ja sitten kun puhutaan esimerkiksi tästä ESOn teleskoopeista, samoin esimerkiksi se Gemini, minkä mä mainitsin, niin ne on semmoisia teleskooppeja, että niiltä pitää tavallaan pyytää sitä aikaa, tai niille pitää lähettää hakemus, että hei, mä haluaisin tehdä tätä ja tätä, ja sitten vähän niin kuin sanoa enemmän, että miten mä haluaisin tehdä ja miksi mä haluaisin tehdä, ja sitten ne päättää, että saako sitä aikaa vai ei. Eli välillä sen teleskooppiajan saaminen on erittäin hankalaa. Ja sitä teleskooppiaikaa tarvii, jos haluaa tutkia uusia supernovia. Sitten on myös totta kai olemassa erilaisia tällaisia kollaboraatio-hommia, missä siis eri ryhmät tekee yhdessä havaintoja ja sitten ne jakaa sitä dataa kaikille. Ja joissakin tapauksissa niin myös jos ei halua tutkia välttämättä uusia supernovia, niin sitten voi myös niitä vanhoja tutkia etsimällä sitä dataa netistä. Eli aika paljon, niin monella taitaa olla semmoinen sääntö, että ne julkaisee niitä datoja sitten jossain vaiheessa nettiin niin kuin kaikkien saataville. Mä en usko, että Notin data tulee kaikille saataville, mutta esimerkiksi ESOlta tulee. Ja joo, näitä teleskooppeja saattaa haluta käyttää, jos haluaa esimerkiksi spektriä saada, mutta sitten valokäyrän dataa, eli niitä pisteitä valokäyrälle, voi saada myös muualta. Ja nyt minulla on täällä esimerkkinä tämä CTF ja Atlas, ja nämä on molemmat semmoisia tähtitaivaskartoittajia, voisi melkein sanoa. Ja mitä ne siis tekee, on se, että niillä on, no, ne katsoo taivaalle joka yö ja ne ottaa kuvia sieltä joka yö. Niin periaatteessa, jos se sun supernova, mitä sä haluat katsoa siinä, niin on yhdessä niissä kuvissa, niin sit sä saat sieltä dataa 2-3 päivän välein. Eli se teleskooppi palaa aina siihen samaan kohtaan taivaasta noin 2-3 päivän välein.
Ja tosiaan, jos sulla käy niin hyvä tuuri, että sun supernova on siinä, niin sitten sä saat sitä dataa niin pitkälle kuin tarvii. Tai pystyy saada, kunnes se sinne menee taas. Ja, mutta toki näissä on sitten vähän enemmän rajoitettu se, että sieltä saa vain sitä valokäyrädataa ja vain tietyissä väreissä. Joo, ja miten näitä supernovia sitten havaitaan, niin alun perin tai aikaisemmin voisi sanoa, niin nämä amatööritähtitieteilijät on ollut isossa roolissa näiden supernovien löytämisen kannalta. Ja mitä ne on sillä tehnyt, on että ne on kaukoputkillaan katsonut jotain tiettyä esimerkiksi galaksia taivaalta. Ja sitten ne on katsonut vanhaa kuvaa siitä galaksista. Ja sitten on vaan verrannut, että näkyykö mitään uutta siellä teleskoopissa verrattuna siihen kuvaan. Hyvä esimerkki siinä on nyt nämä kolme kuvaa, mitä meillä on tässä. Jos katsotaan esimerkiksi tätä ensimmäistä, niin niillä amatööritähtitieteilijöillä olisi siis ollut tämä kuva tässä, vasen yläreuna, niin kädessä. Ja siinä olisi teleskoopissa katsonut siinä sen alla olevaa kuvaa. Eli kädessä oleva kuva, teleskoopissa näkyvä kuva. Ja mitä ne olisi siinä sitten tietenkin huomannut on se, että hei, täällä on ilmestynyt uusi piste. Se saattaa olla supernova. Ja sitten myös lähtenyt siitä eteenpäin katsomaan, että onko se supernova vai ei. Eli tosiaan kaikki nämä, mitä täällä ilmestyy, niin ei välttämättä ole supernova. Esimerkiksi no, kilonovia tai jotain muuta. Ja tosiaan aikaisemmin niin nämä amatööritähtitieteilijät on tehnyt tosi paljon näitä löytöjä, mutta sitten nykyään niin oikeastaan nämä löydöt on tavallaan vähän automatisoituja. Eli kun mä mainitsin niistä tähtikartoittajista, tähtitaivaskartoittajista, eli CTF:stä ja esimerkiksi Atlasista, niin ne osaa tehdä tämän ihan saman homman. Eli niilläkin on se kuva sitten tähtitaivaasta, ja ne pystyy vertaamaan sitä uutta kuvaa, minkä ne ottaa sen 2-3 päivän välein aina, niin ne pystyy aina katsomaan, että onko sinne ilmestynyt jotain uutta vai ei. Ja jos on, ja sinne olisikin sattunut ilmestymään jotain uutta, niin sitten niillä on semmoinen botti, joka vaan lähettää ilmoituksen siitä, että hei, täällä on jotain, täällä saattaa olla supernova. Ja sen takia, kun näitäkin on alettu käyttämään enemmän, niin nämä supernovien löydöt on noussut paljon korkeammaksi. Niitä löydetäänkin yli 500 vuodessa. Joo. Ja sitten se, mikä on aika hauska, niin mä voisin palata siihen Atlasiin, joka näkyy tuossa edellisessä diassa. Niin se Atlasin nimi tulee tuosta, että se on Asteroidal Terrestrial Last Alert System, joku vastaava ainakin. Ja se siis, sen päätehtävä on etsiä maapallolle mahdollisesti vaarallisia asteroideja. Ja viime tuloksen mukaan, mitä mä katoin tänään, niin se oli löytänyt 105 semmoista mahdollisesti vaarallista asteroidia, joka saattaa olla siis vaarallinen maapallolle. 105 kappaletta siis. Mutta sitten sen lisäksi niin se on löytänyt yli 4000 supernovaa. Niin se on tosi hauska, että tällaiset teleskoopit, joiden päätarkoitus ei välttämättä ole supernovien löytäminen, niin on myös isossa osassa siinä, että niitä löydetään. Ja joo, ja vaikka mä nyt sanoin, että suurin osa näistä nykyaikaisin löydettävistä supernovista, niin löydetään just näiden tähtikartoittajien ja bottien avulla, niin kyllä nekin aina välillä vielä missaa osa niistä supernovista, mitä tapahtuu. Ja ne ei myöskään kata ihan koko taivaan kantta, niin niilläkin saattaa olla jotain sellaisia katvealueita, mistä ne saattaa missata. Niin se on ihan mahdollista, että
tämmöinen tavallinen tallaajakin saattaisi vielä löytää supernovan. Mutta sitten sen sijaan, joo, me tähtitieteilijät tehdään suurimmat osat niistä klassifioinneista, että sitä ne teleskoopit ei vielä osaa itse tehdä, vaikka ollaankin yritetty saada tuota tekoälyä tunnistamaan niitä supernovia, minkä tyyppisiä supernovia ne on pelkästään sen valokäyrän avulla. Joo, ja sitten tähän mun niin sanottuun loppukevennykseen, eli päästään puhumaan vähän näistä tunnetuista supernovista tai supernovajäänteistä. Supernovajäänteet on siis sellaisia asioita, mitkä on jäänyt jälkeensä niistä supernovaräjähdyksistä. Ja tässä ensimmäisenä mun listalla on tämä supernova 1006, ja se räjähti huhtikuun 30. päivä 1006. Ja silloin kun se räjähti, niin se oli niin kirkas, että sen pystyi näkemään täällä maapallolla asti. Ja se on kirkkain historiallisella ajalla havaittu supernova, ja sanotaan, että se oli noin 16 kertaa kirkkaampi kuin Venus. Se oli myös sen verran kirkas, että se näkyy täällä maapallolla päivin ja öin. Ja osat sanoo myös, että se oli sen verran kirkas yöllä, että se langetti varjoja maahan. Että se olisi ollut melkein yksi neljäsosa kuun kirkkaudesta. Sanotaan niin. Ja tämä supernovajäänne niin sijaitsee suden tähdistössä noin 7100 valovuoden päässä, ja se sijaitsee ihan meidän linnunradassa myös. Ja silloin, kun se ensimmäisen kerran, ei ensimmäisen kerran, silloin kun se räjähti 1006 vuonna, niin nämä eri ihmisryhmät, eri maat, mitä täällä maapallolla oli silloin, niin oli kirjannut niiden pikkuhistorian kirjoihin, että hei, nyt tuolla taivaalla on tämmöinen uusi tähti tai vieraileva tähti. Ja tämä oli myös semmoinen supernova, että luullaan, että myös esimerkiksi tuolla Pohjois-Amerikassa niin oltaisiin havaittu. Ja siellä Pohjois-Amerikassa on semmoisia erilaisia kalliopiirustuksia, mitä ollaan ajateltu, että ne kuvaa tätä supernovaa, mutta jotkut tutkijat ei ole ihan satavarmoja, että se kuvaisi tätä. Mutta sitten muuten niitä oli kyllä ihan havaittavissa tuolla japanilaiset, kiinalaiset, egyptiläiset ja esimerkiksi Sveitsissä ja Italiassa, niin ollaan kirjattu tästä supernovasta. Joo, ja tämä oli alun perin kirkas noin 3 kuukautta, minkä jälkeen se vähän himmeni, ja sitten se oli taas näkyvillä noin 18 kuukautta ennen kuin se himmeni pois kokonaan. Ja sitä uskotaan, että tämä on tyypin 1A, tai että tämä oli tyypin 1A supernova. Ja osa syy oli just se, että noiden historiakirjojen mukaan niin se on tullut kirkkaaksi, himmennyt ja tullut kirkkaaksi uudestaan, ja se kuulemma kuvaa noita tyypin 1A valokäyriä. Sitten sen lisäksi, niin kun tätä on tutkittu erittäin paljon, ja kun ollaan tutkittu tätä sisuskohtaa, niin ei olla löydetty neutronitähteä tai mustaa aukkoa, ja vaan ne luhistumissupernovat tuottaa niitä neutronitähtiä ja mustia aukkoja, niin jos sellaista ei nähnyt, niin sitten se totta kai tarkoittaa, että se olisi se fuusiosupernova, eli 1A. Ja sitten lopuksi niin uskotaan, että tämä olisi syntynyt kahden valkoisen kääpiön törmäyksestä. Sitten toinen erittäin tunnettu supernovajäänne on rapusumu. Se havaittiin noin 50 vuotta tuon edellisen jälkeen, 4. heinäkuuta 1054, ja se sijaitsee Härän tähdistössä, joka on noin 6500 valovuoden päästä täällä. Ja tämä rapusumu pitäisi myös olla havaittavissa kiikareiden kanssa. Joo. Ja tätäkin on tutkittu erittäin paljon. Ja tästä tiedetään sen verran, että tämä on tullut luhistumissupernovasta. Ja yksi syy, mistä se tiedetään, on se, että täällä rapusumun keskellä on pulsari. Ja pulsari on neutronitähti, joka
pyörii erittäin nopeasti itsensä ympärillä. Eli se pyörii ympäri noin 30 kertaa sekunnissa, ja sitten se lähettää siitä semmoisia pulsseja, mistä tulee myös se nimi pulsari. Ja tämä rapusumu niin laajenee edelleen, eli no, se on ollut siellä jo aika kauan, melkein 1000 vuotta, mutta vieläkin se jatkaa tuota laajenemistaan ja se laajenee noin 1500 kilometriä sekunnissa. Ja vaikka se meille kuulostaakin erittäin paljolta, niin tuossa avaruuden mittakaavassa, niin se on oikeastaan aika pieni matka ja sen takia toi tuleekin pysymään aika saman näköisenä pitkänkin aikaa. Ja jos joku ihmettelee, miksi tämä on saanut nimeksi rapusumu, vaikka se ei edes näytä ravulta, niin se johtuu siitä, että tämän tämmöinen tähtitieteilijä nimeltään William Parsons niin katsoi sitä joskus pienellä teleskoopilla ja sen silmiin se näytti silloin ravulta. Ja sitten se oli piirtänyt semmoisen pienen kuvan siitä ja sanonut, että jep, rapu. Ja se oli saanut nimensä sit siitä, mutta sitten kun hän oli katsonut parin vuoden päästä uudestaan vähän isommalla kaukoputkella, niin tokas, että eihän se nyt niin kuin ihan ravulta näytäkään, mutta se nimi oli ja pysyi siitä huolimatta. Joo. Ja sitten päästään supernova 1604. Tämäkin on nykyään supernova-jäänne. Ja tätä kutsutaan myös Keplerin supernovaksi, johtuen siitä, että Kepler oli yksi niistä, jotka havaitsi tätä supernovaa. Ja se, mikä on myös aika mielenkiintoista tässä supernovassa, on se, että viime supernova, joka oli räjähtänyt meidän linnunradassa, niin oli tapahtunut vain joku 30 vuotta ennen tätä. Eli ne oli tapahtunut aika tiiviisti toistensa jälkeen. Mutta tämä supernova sattuu olemaan viimeinen paljon silmin nähty supernova linnunradassa. Ja sitä sanotaan, että meidän linnunradassa pitäisi tapahtua supernova-räjähdys noin kerran 50 vuoteen. Ja tosiaan tämän jälkeen meidän linnunradassa ei olla nähty. Ja yksi syy siihen saattaa olla se, että ne supernovat, jotka räjähtävät meidän linnunradassa, niin ehkä ne on tavallaan toisella puolella sitä linnunrataa verrattaessa meihin. Ja sitten siinä on kaiken maailman pölyä sun muuta edessä, mikä saattaa estää meitä näkemästä sitä. Joo. Ja juu, silloin kun tämä supernova, tämä 1604 räjähti, niin sekin oikeastaan kaikki nämä supernovat, mitä mä mainitsin tässä jo, niin kaikki ollaan havaittu päivin ja öin maapallon pinnalta, samoin tämä. Ja tämä havaittiin erittäin monessa maassa, ja siitä ollaan tehty erittäin paljon hyviä havaintoja ja kirjattu niinku ylös. Sen takia sitä on pystytty tutkimaan hyvin näin jälkikäteen, koska ne havainnot, mitä silloin oli yllättävän hyviä. Myös johtuen siitä, että silloin sattui teleskooppeja käytössä. Ei niin hyviä kuin nykypäivänä, mutta teleskooppeja. Ja tämä oli näkyvissä noin 2 vuotta sitten loppujen lopuksi, mutta ei tietenkään yötä päivää silloin. Jop. Ja sitten päästään vähän näihin uudempiin supernoviin, tunnettuihin supernoviin. Tämä on supernova 1987A. Ja nopeasti ennen kuin jatketaan tähän itse supernovaan, niin mä selitän nopeasti, miten tämä supernovan nimi tähän tulee. Tämä on myös systeemi, millä nykypäivänä nimetään näitä supernovia. Eli SN tulee tietenkin sanasta supernova, supernova SN. Sitten tulee se vuosi, koska se supernova on räjähtänyt. Tässä tapauksessa 1987. Ja sitten lopuksi niin pistetään kirjain siitä, että kuinka mones supernova se on. Eli jos esimerkiksi tänä vuonna on räjähtänyt monta supernovaa, mutta jos aloitetaan alusta, niin ensimmäinen supernova olisi 2024A, seuraava olisi 2024B ja sitten
niin edespäin. Ja sitten mennään kaikki aakkoset läpi. Sitten kun aakkoset loppuu, niin aloitetaan alusta. Sitten tulisi 2024 AB ja, tai AA, sitten AB ja niin edespäin. Ja tosiaan niitä räjähtää sen 500 vuodessa, niin voitte kuvitella, että siellä on ihan muutaman kerran menty ne aakkoset läpi. Mutta joo, ehkä nyt takaisin tähän supernova 1987 A. Niin se, mikä tekee tästä supernovasta erittäin mielenkiintoisen, on ensinnäkin se, että sen Keplerin supernovan jälkeen niin tämä on lähin, maapalloa lähin räjähtänyt supernova. Ja tämä oli myös näkyvissä maapallolta käsin öisin, ilman siis mitään kiikareita tai mitään, sen pystyi nähdä ihan paljon silmin. Joo, ja se mikä tekee tästä myös erityisen kiintosa on se, että koska se on niin lähellä ja se tapahtuu aika vastikään, voisi melkein sanoa, niin se tarkoittaa sitä, että me ollaan myös saatu tosi paljon hyviä havaintoja siitä. Eli ensinnäkin meillä oli kuva tästä paikasta ennen kuin se tähti räjähti. Ja siinä kuvassa me pystytään sanoa, minkälainen tähti räjähti. Ja tämän supernova-räjähdyksen avulla niin ollaan myös saatu selville esimerkiksi se, että siniset superjättiläiset voi räjähtää supernovina. Ennen sitä luultiin, että ne ei tekisi sitä, mutta nyt niillä oli ihan selvä tapaus, missä niin on käynyt, joten se on totta kai mullistanut aika paljon sitä, miten tätä tähtien evoluutiota ollaan ajateltu ja miten nuo supernovat räjähtää. Jo. Sitten sen lisäksi, niin kun tämä supernova räjähti, niin ennen kuin se edes havaittiin maapallolla, niin sieltä havaittiin paljon silmin maapallolla, niin sieltä oli tullut semmoinen neutriinoryöppy meidän maapalloa kohti, ja ne neutriinit ollaan havaittu. Ja sen avulla ollaan myös pystytty laskemaan ylärajat tälle neutriinon massoille ja niiden varauksille. Ja se on myös aika hieno juttu supernovista. Ja sitten, joo, mikä, no, noi oli jo aika hyviä asioita, mutta mitä vielä tästä supernovasta, niin on, koska se on niin lähellä meitä, niin me pystytään havaitsemaan sitä erittäin kauan, vaikka se himmeniski. Eli jos me mietitään jotain supernovaa, joka räjähtää erittäin kaukana meistä, sitten kun se himmenee, niin me ei enää nähdä sitä. Koska tämä on niin lähellä, niin me nähdään se, vaikka se himmeniski. Ja sen takia tästä onkin tehty erittäin paljon tutkimusta, sitä tutkitaan edelleen. Voisi melkein sanoa, että se on niinku kauniit ja rohkeet, että siitä vaan tulee jaksoja jaksojen jälkeen, tutkimuksia tutkimuksen jälkeen. Ja joo, ja se mikä nyt ehkä tällä hetkellä on ollut eniten esillä siitä sen tutkimuksessa on se, että mikä paljastuu täältä keskeltä. Eli kun tämä oli myös luhistumissupernova, niin sitten kuvitellaan, että siellä on joko että siellä saattaa olla musta aukko tai sitten tämmöinen neutronitähti. Ja sitten ollaan tehty erilaisia teorioita, että mikä siellä voisi olla. Mä luulen, että se voittava teoria on se neutronitähti tällä hetkellä. Ja nyt vaan odotellaan, että päästäisiin oikeasti katsomaan, että mikä siellä on. Että onko se, pitääkö ne teoriat paikkaansa vai ei. Ja syy, minkä takia me ei pystytä vielä oikein näkemään sinne, tai ainakaan ei pystytty noin vuosi sitten, tai pari vuotta sitten, niin on se, että kun se supernova räjähtää, niin se materiaali, mikä siitä lähtee, niin sen läpi ei välttämättä pysty katsomaan. Ja tässäkin tapauksessa se on ollut sen verran tiheätä tuossa keskellä, ettei olla nähty, että minkälainen taivaankappale sinne on sitten jäänyt sen supernova-räjähdyksen jälkeen. Joo, ja tässä on myös erittäin hyvä tämmöinen kuvasarja. Nämä havainnot taitaa olla
jotain vuodelta 1994-2009. Ja siinä pystyy hyvin nähdä, että miten se on muuttunut se supernova vuosien varrella. Ja sitten mä voin myös nopeasti vaikka mainita siitä, että kun tässä näkyy myös tässä sivukuvassa täällä, joka on lähikuva tuosta keskellä olevasta, niin siinä näkyy tämmöiset isommat renkaat, niin ne on semmoista sitä materiaalia, mitä se tähti oli menettänyt ennen sen räjähtämistä. Jop. Ja sitten vähän sitä, että mitä niinku uusinta uutta tällä alalla on tällä hetkellä, niin yksi niistä on Supernova 2023 IXF. Ja tämä on siitä mielenkiintoinen supernova, että, anteeksi, että tämän 87A jälkeen niin tämä on lähin meidän maapalloon räjähtänyt supernova, ja se sijaitsee tässä Kärrynpyörägalaksissa tuossa noin. Ja tämä oli siitä myös mielenkiintoinen supernova, että meillä oli taas jälleen kuva siitä tähdestä ennen räjähdystä. Niin sitten me voitaisiin tätä tutkimalla selvittää enemmän just, että miten joku tietyt tähdet räjähtää. Ja tästä onkin tehty erittäin paljon tutkimuksia. Ja vaikka meillä onkin ollut se kuva siitä räjähtävästä tähdestä, niin jostain syystä, niin ainakin viimeksi kun olen katsellut niitä julkaisuja, niin siellä näkyy vähän kummiskin heittoa siinä, että minkälainen tähti siellä räjähti. Et silti siinä on vähän semmoista kysymysmerkkiä auki, mutta tosi moni oli kiinnostunut tästä, kun se on tosiaan aika lähellä ja sitten kun on se kuva siitä, että mikä räjähti. Ja sitten yksi EN-supernovaluokitus. Ja tätä ehdotettiin ekan kerran syyskuussa 2024, eli ihan muutama kuukausi sitten. Ja juttuhan on ollut sitten se, että siellä on ollut joku ryhmä supernovatutkijoita, jotka on saanut spektrin supernovasta. Ja sitten on katsonut sitä spektriä ja kaikkia muita supernovia, mitä ne onkaan. Ja tokaisin, että eihän tämä muistuta yhtään mitään näistä. Ja sitten ne on ajatellut, että sille on pakko olla joku oma luokka. Ja sitten ne on ajatellut, että okei, jos meillä olisi tämän niminen supernova-luokka, niin sitten se varmasti näyttäisi se spektri täältä. Ja sitten ne on ehdottanutkin, että hei, tämän tyyppiset supernovat voisi kuulua tähän tyypin 1EN-supernova-luokitukseen. Mutta tätäkään ei tietenkään vielä ihan lukkoon lyöty tätä luokitusta, koska tämmöinen supernova tai näitä supernovia on tähän asti löytynyt vain tämä yksi kappale. Ja jotta ne voisi lyödä sen lukkoon, niin ne haluaisi mielellään totta kai löytää enemmän samantyyppisiä supernovia. Et pitäisi löytää ainakin pari muuta lisää, että voidaan oikeastaan sanoa enemmän siitä, mitä ne on ja miten ne on syntynyt sun muuta. Joo, kiitos paljon, että kuuntelitte ja nyt mä voin ottaa vastaan niitä kysymyksiä. Jes, mahtavaa. Meillä on ollut runsaasta keskustelua täällä chatissa tässä esitelmän aikana. Ja mä aion nyt tehdä sillä lailla poikkeuksellisen jutun, että mä otan täältä yhden suht tuoreen kysymyksen ennen kuin mä rupean käymään niitä sitten sieltä niin kuin alusta asti, koska mä ajattelin, että tämä on nyt oleellista käydä mahdollisimman pian. Eli ehkä kannattaisi puhua vielä uudestaan vähän siitä, että mitä siinä supernovassa itse asiassa tapahtuuko, että miksi tähti romahtaessaan samalla räjähtää? Voisiko sen käydä vielä vähän niin kuin uudestaan tarkemmin läpi? Mikä sen räjäyttää sen tähden, kun se kuitenkin luhistuu? Joo, no toi on erittäin hyvä kysymys ja se menee aika pitkälti sisälle tuohon fysiikkaan. Siksi mä vähän jätin sen mainitsematta ihan tarkkaan, mutta siis tosiasia on se, että ne kaikki lähtee luhistumaan sieltä. Se ydin luhistuu totta kai eka, se mikä on pelkästään sitä rautaa. Sitten se lämpenee erittäin paljon. Ja sitten siellä tosiaan tapahtuu vähän, sanoisin, kaikenlaista. Mutta sitten se, mitä siellä niinku loppujen lopuksi tapahtuu, niin on se, että ne
siellä syntyy semmoinen toisiaan poisvuoto työntävä voima. Repulsive englanniksi. Eli siellä on ne itse partikkelit, mitä siellä on, niin ne alkaa siinä kaikessa kuumuudessa ja neutriinomössössä, niin ne alkaa loppujen lopuksi niinku, vähän niin kuin magneetit, niin puskemaan toisiaan poispäin. Ja se johtaa siihen, että sieltä tulee semmoinen shokkiaalto, joka sitten tavallaan, vähän niin kuin superpallon tavalla tai pomppupallon tavalla, niin sitten pompauttaa kaikki ne ulkokerrokset sieltä pois. Mä toivon, että toi jotenkin vastasi kysymykseen. Niin, eli se, sinne jää se ydin, joka jatkaa luhistumista sen jälkeen, mutta sitten ja se tavallaan rajaa sen, että paljonko mahdollisesta neutronitähdestä tai mustasta aukosta, paljon sille jää massaa ja kaikki muu sitten leviää taivaan tuuliin ja näin. Joo. Joo, Joo, jep. sinne jää aina se joku tietty osa jäljelle, se ydin. Jep, Joo. jep, jep. Hyvä. No mä toivon, että toi vastasi siihen kysymykseen. Ja sitten täällä ehkä osasit odottaa tätä kysymystä, mutta totta kai täällä on kysymys siitä, että koska Betelgeuse räjähtää. Joo, ja Tuoreimmat kuulumiset. vastaus on siihen, että lähiaikoina, mutta sitten se, että mitä tämä lähiaikoina tarkoittaa, niin se saattaa olla tänään, tai se saattaa olla noin 10 000 vuoden päästä. Et sen tarkemmin ei osata oikeastaan sanoa. Mutta joko tänään tai sitten tosiaan niinku seuraavan 10 000 vuoden kuluessa. Et se aikaskaala on erittäin iso tällaisille taivaankappaleille. Astronomisesti ajateltuna ihan pian, mutta ihmisen et voi olla, että sä et saa väikkäriin nyt Betelgeusen räjähtämistä sitten kuitenkaan. Voi olla, ettei tule. Vinkkaan muuten, että tosiaan syksyllä 2020 Erkki Kankare, myöskin Turun yliopistosta, oli puhumassa Ursalle juurikin siitä, että onko Betelgeuse räjähtämässä vai ei. Eli jos himoaa lisää Betelgeuse-tietoutta, niin kannattaa käydä katsomassa se esitelmä. Löytyy sieltä Ursan YouTube-kanavalta. Sitten on tämmöinen kysymys, että onko kyetty luomaan supernovaan verrattavaa koetta esimerkiksi hiukkaskiihdyttimessä? Onko hiukkaskiihdyttimistä mitään iloa supernova-tutkijalle? Ei oikeastaan ole vastaus siihen, että nuo hiukkaskiihdyttimet, ainakin mun ymmärryksen mukaan, niin ne tutkii enemmän pimeätä ainetta. Eli ne yrittää luoda siellä pimeätä ainetta, ja se ei oikeastaan liity ihan suoraan supernoviin. Niin en usko, että siitä on tullut hirveästi. Ehkä on joku tietty tapa yhdistää niitä, jos oikein ajattelee, mutta mä en ole ainakaan tietoinen siitä. Jep, jep. Sitten on kysymys standardikynttilöistä. Eli muistelen, että jotain supernovatyyppiä käytetään galaksien etäisyyksien arvioinnin standardikynttilänä. Mikä se näistä olikaan ja pidetäänkö saatuja etäisyysarvioita luotettavina? Joo, toi oli hyvä kysymys ja siitä mä oonkin unohtanut mainita tämän esitelmän aikana. Näitä tyypin 1A-supernovia voidaan käyttää standardikynttilöinä. Ja jollen mä ihan väärin muista, niin tästä on myös voitettu Nobel-palkinto. Eli periaatteessa, koska tiedetään, että nämä tyypin 1A-supernovat räjähtää niistä valkoisista kääpiöistä, ja ne räjähtää silloin, kun ne ylittää sen niin kutsutun Chandrasekhar-limitin, eli sitten kun ne on periaatteessa jossain 1,44 kertaa auringonmassan kokoisia, niin ne ei enää pysty pitämään sitä varastamaansa materiaalia, niin ne räjähtää. Ja koska me periaatteessa tiedetään, että kaikki räjähtää noin saman massasina, niin sitten me voidaan myös skaalata niiden valokäyriä. Periaatteessa niin kuin
sanotaan, että kaikkien niiden 1A-tyyppien supernovien niin valokäyrien pitäisi näyttää samoilta, jos ne skaalaa toisiinsa, ja sen takia niitä pystyy käyttämään siihen etäisyyden mittaamiseen. Ja niitä on tosiaan käytetty etäisyyksien mittaamiseen, ja sillä ollaan myös niin kuin havaittu se, että meidän universumi laajenee. Eli hyvä kysymys. Ja sitten on kysymys tuosta supernova 1987 aasta, eli se näkyy rengasmaisena. Onko räjähdys yleensäkään pallomainen? Siinä on myös hyviä kysymyksiä ja tai hyvä kysymys, ja mä haluan mainita siihen nopeasti vielä, että tämä kuva, mikä mulla on tässä slaidissa tässä, niin on semmoinen artistin kuva siitä 1987 aasta. Ja sanoisin, että ne ei aina välttämättä ole pallomaisia ne räjähdykset, mutta eritoten tämän kanssa, kun mä mainitsin näistä rinkuloista, mitkä näkyy siinä, niin ne on auringontuulen aiheuttamia tämmöisiä massan menetyksiä. Eli supernova saattaa, niin kuin mä mainitsin myös siellä aikaisemmin, niin jostain syystä menettää sitä niiden massaa esimerkiksi auringontuulen kautta tai esimerkiksi jossain purkauksissa, vähän samantyyppisiä, mitä saattaa esimerkiksi tapahtua tuolla meidän auringossa. Ja ne ei välttämättä ole symmetrisiä, tai ne harvoin voisi jopa sanoa, että olisi symmetrisiä. Niin se on ainakin syy, minkä takia nämä rinkulat täällä niin ei ole mitenkään pallomaisia. Ja joo, ei myöskään, en sanoisi, että ne räjähdykset on aina välttämättä niin kuin ihan pallomaisia, ja siihen saattaa vaikuttaa myös aika paljon siitä, että miten ne tähdet sitten loppujen lopuksi käyttäytyy siinä ennen räjähdystä. Eikö tässä nyt, puhutaan vaikka tästä artistin kuvasta, tämä on vähän enemmän niin kuin sivulta päin katsottuna, että se koko niin kuin konstruktio on silleen niin kuin läväytetty tolleen kyljelleen siihen. Mä Joo. saattaa olla, että mä muistan väärin, mutta mä muistelen, että toi keskimmäinen rinkula tuossa, se kapein rinkula, joka näyttää pitelevän sitä rusettia tuossa yhdessä, niin eikö se ollut sillä lailla jotenkin, että kun se supernova on tapahtunut siellä keskellä ja sitten siitä on alkanut materiaalia lentää sitten ympäriinsä, niin se on niin kuin törmännyt tuolla rengaskohdalla tuohon vanhaan materiaaliin ja sitä varten se näkyy rengasmaisena. Muistaaks me ihan väärin? Se saattaa olla, että muistat ihan oikein, joo. Mä muistelin, että ainakin nämä ulkorenkaat olisi ollut siitä, mutta saattaa olla, että toi sisärengas oli myös. Ja mun pitää muistella, että oliko noin ulkorenkaat. Mä, Mut... joo, no joo, pitää mennä tutkimaan sitten tämän supernovajäänteen morfologiaa tarkemmin, mitä siellä oikein tapahtuu. Joo. Joo, mulla tuli mieleen tuossa, kun kuuntelin tätä esitelmää, että mainitsit sen Atlas-tähtitaivaan kartoittajan, tuli mieleen, no sehän etsii nimenomaan näitä maapallolle mahdollisesti vaarallisia asteroideja, mutta myöskin, jos muistamme tältä syksyltä vielä, siitähän on jo pari kuukautta aikaa, komeetta Tsutsinsan Atlas, joka näkyi kevyesti paljain silmin, kun sanon kevyesti, en tarkoita helposti, mutta kevyesti, niin se Atlas on siinä siis, se havaittiin ensimmäisten joukossa myös tällä Atlas-tähtitaivaan kartoittajalla. Mä Joo. mietin sitä, että oot sä yhtään perehtynyt siihen, mulla tuli toi Supernova 1006 mieleen, jonka sä mainitsit tässä, että tiedät sä tarkemmin, että mitä ne kirjoitti Sveitsissä ja Italiassa siitä, ja mä pohjustan tätä vähän, miksi mä mietin tätä, on se, että kun tässä oli myös se Keplerin, ei kun ton Tycho Brahen näkemä supernova, eikö se ollut se, mitä me katsottiin? Tässä oli vaan se Keplerin, mutta se Tycho Brahe oli se, joka räjähti noin 30 vuotta ennen sitä. No niin, juu, aivan. No jotenkin mä rupesin vaan, samaa jengiä he olivat, he Joo. tunsivat toisensa ja näin, mutta mä mietin sitä, että tämä jälkimmäinen supernova osaltaan potkaisi käyntiin tieteellisen vallankumouksen, eli havaittiin, että taivaalle syttyi uusi tähti ja Tycho Brahe oli siitä hyvin vaikuttunut ja silleen, että hetkinen, että tällaista hän ei pitäisi tapahtua. Ja hänellä nyt oli tietysti sitten kaukoputkikin käytössään ja ehkä tämmöinen yleinen
tähtitiedeympäristö ja miten ihmiset ajatteli oli sillä lailla kypsynyt. Mä vaan mietin silleen, että mitäköhän ne mahtoi ajatella vuonna 1006, kun heillä oli periaatteessa hekin edelleen ajatteli, että maapallo on kaiken keskus ja taivaat ovat muuttumattomat ja Aristoteles opettaa, että kaikki tällaiset transientit asiat, joita ilmakehässä tapahtuu, niin ne tapahtuu sitten ilmakehässä. Että onko nämä ollut jotain suokaasuja, mitä he epäilivät siellä taivaalla loistaneen silloin 1006. Kiinnostaa tämä. Mä en osaa sanoa, mitä ne siellä Euroopassa tästä ajatteli, mutta mä muistan lukevani, että ainakin nämä, olisiko tämä ollut siellä Lähi-idän kieppeillä, niin oli ainakin ajatellut, että se on huono ennen, että se syntyy erittäin lähellä niin kuin, katsoi jo. Eli se syntyy matalalla etelässä, oli kai se vielä suht lähellä jotain Skorpionin tähtikuviota, niin oli ajatellut, että se on huono ennen ja että siitä ainakin tulisi niinku kaiken maailman ruttoa ja kuolemaa. Mutta sitten taas joku kiinalainen, joka oli nähnyt sen, niin se oli sitä mieltä, että tämä on hyvä ennen, johtuen siitä, että niillä saattaa olla jotain poliittisia syitä haluta, Aivan. että se on hyvä ennen. Niin Joo, en mä mieti vaan just sitä, että miten niin kuin nämä ihmiset, jotka ajatteli, että Aristoteles oli tosi pomoja oikeassa aivan kaikesta, että miten he ajatteli tästä tuoresta tähdestä. Sitten mä kysyn yhden, ja täällä siis, hei, kysykää, pistäkää chattiin, jos tulee vielä jotain kysymyksiä. Muussa tapauksessa tämä minun kysymykseni on viimeinen kysymys, joka esitetään. Pistäkää minulle kampoihin, ihmiset. Eli mä kysyisin siitä valokäyrästä. joo. Eli supernova, se räjähtää, sitten se kirkastuu ja sitten se lähtee himmenemään. Niin mua niin kun mä rupeen miettimään sitä, että mitä siinä supernovassa tai sen niin kun ympäristössä on meneillään silloin, kun se on niin kun kirkkaimmillaan. Että mikä kestää 20 vuorokautta kirkastua? Onko siellä joku, niin kun, onko se joku tämä niin kun ainepilvi, joka sieltä leviää? Onko se niin kun kuumenee ja hehkuu vai miksi se on juuri silloin kirkkaimmillaan? Okei, nyt mä toivon, että mä vastaan tähän kysymykseen oikein. Mun pitäisi tietää tämä kyllä, hyvä. Mä toivon, että tätä, mä oon Tämä ei ymmärtänyt. ole väitöstilaisuus. Onneksi ei. Joo, eli ensinnäkin se supernova, se alkukirkkaus lähtee siitä, että kun se räjähtää, niin sieltä vapautuu ihan järjetön määrä sitä energiaa. Ja se nostaa useimmiten sen valokäyrän ihan pilviin, mutta sitä ei yleensä saada havaittua sitä kohtaa, vaan siitä huippu, sit, joka tulee siinä noin 20, suurin piirtein 20 päivän jälkeen, niin johtuu siitä, että siinä supernova-räjähdyksessä niin tuotetaan radioaktiivista nikkeliä. Ja sitten se nikkeli lähtee hajoamaan. Ja sen pitäisi, mun mielestä se tuottaa sen pää huipun Okei. siihen. Ja sitten sama, ja sitä, jos se on ihan normaali supernova, niin sitten sen se tai se himmeneminen pitäisi myös tapahtua tuon, se nikkeli hajoaa tuohon, mikä sitä oli, raudaksi, ja sitten se niin koboltiksi, ja sitten kobolti hajoaa raudaksi tai jotain vastaavaa. Ja kaikki se niin vapauttaa sitä energiaa, ja sitten sen pitäisi seurata sitä niiden käyrää, mitä ollaan laskettu, että niistä tulee. Nikkeli, mahtavaa. Tämä oli mulle uusi tieto. En tajunnut, että joku nikkeli siellä olisi vastuussa tällaisesta kirkastumisesta. Hyvä. Sitten itse asiassa tuli vielä oleellinen kysymys tänne loppuun, mikä ehkä niin kuin, olisi pääteltävissä tuosta aikaisemmastakin matskusta, mutta käydäänpä se nyt vielä läpi. Eli voiko aurinko räjähtää? Aurinko ei räjähdä supernovana, vaan se tulee kuolemaan siinä planetaarisessa sumussa. Eli sitten kun se on polttanut sen tai fuusioinut sen vedyn ja aloittanut sen heliumin fuusioinnin, niin se tulee itse asiassa myös fuusioimaan sitä heliumia. Mutta sitten sen jälkeen se ei enää jaksakaan tehdä paljon enempää, niin se tulee pikkuhiljaa sitten menettämään sitä omaa massaansa sinne avaruuteen, eli puhaltamaan niitä kerroksia, ja sitten siitä tulee planetaarinen sumu. Jep.
Ja sitten vielä alkuaineiden synnystä, mikä mainitsit ohimennen siinä kyllä, mutta et syntyykö supernovassa alkuaineita, kuten kultaa, vai tarvitaanko hypernova? Alkuaineiden synnystä ei ihan kauheasti, siis supernovan aikana ei ihan hirveästi puhuttu, mainittiin lyhyesti kyllä. Joo, mä oon löytänyt vähän ristiriitaista tietoa tästä kyllä nyt viime aikoina, niin mä en osaa ihan varmasti sanoa. Mä oon kuullut, että sitä syntyisi myös supernova-räjähdyksissä, ja tästä puhutaan aika yleisesti myös niin kuin netissä, että monet mainitsevat, että supernovissa syntyisi sitä kultaakin, mutta sitten toisaalta jotkut ehkä toiset lähteet saattaa sanoa, että niitä just syntyisi siitä, kun kaksi neutronitähteä törmää tai vastaavasta. Et en osaa ihan sata varmasti sanoa, että mitkä lähteet niistä on oikeassa ja syntyykö kultaa varmasti supernovissa. Eikö supernovissa tämmöinen raskaampien alkuaineiden, nyt mä niin kuin kerro, jos olen väärässä, mutta mä olen ymmärtänyt sen sillä lailla, että itse asiassa kaikki siinä sipulimaisessa tähdessä olleet vähän raskaammat alkuaineet, ne itse asiassa ei välttämättä selviä ikään kuin siitä räjähdyksestä, vaan että se varsinainen raskaampien alkuaineiden kokkailu tapahtuu siinä, kun sitä materiaalia on lentämässä ulospäin siitä räjähdyskohdasta, ja sitten siellä tytimessä tuleva neutronien, pienten neutronihiukkasten valtava vuo tai virta, niin tykittelee siihen aineeseen ja silleen lihottaa niitä, ja tulee taas siihen hirveän raskaita alkuaineita, ja nekin saattaa siinä vähän vielä rentoutua ja tulla vähän kevyemmiksi alkuaineiksi taas, mutta et siinä niin kuin tapahtuu tällaista sitä raskaampien alkuaineiden syntyä siinä. Joo, kaikki rautaa raskaammat alkuaineet niin syntyy tosiaan just tuossa prosessissa, mitä sä siinä. Tykittelyssä. Juu, kyllä. Ja siinä muuten syntyy myös se nikkeli, mikä sitten antaa voimaa sille valokäyrälle. Asiaa. Täällä jo toivotaan, että sun pitäisi kirjoittaa kirjaa, että laita niin kuin ensin väitöskirja, mutta sitten yleistajuinen kirja supernovista. Juu. Mahtavaa. Kiitoksia kaikille. Syksyn esitelmät olivat tältä erää tässä, mutta me palataan taas sitten uusin voimin asiaan suunnilleen varmaankin ensi maaliskuussa. Eli nähdään silloin ja kiitoksia vielä Kristiinalle tästä esityksestä. Joo, kiitos paljon, että sain tulla.